savolainen C. Tätä kaksi. Amina toimia. Oisu. Tätä kolme. Janika Kuhinen. Aku. Tätä neljä. Ilma Kuhinen. Kovalainen. Tätä viisi. Pia Korkealle. Vanha. Tätä kuusi. Korka Tietti. C. Rata seitsemän. Helmi Tossilainen. C. Tätä kahdeksan. Elina Juhalainen. Tätä yhdeksän. Kirja-aika. Hope! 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 Olen nyt. Kyllä kaikki tässä oli pinjaa ja karvaa. Yes!